Tervetuloa Uusimman videon pariin. Tänään vuorossa Eino Ilmari Juutilainen. Ilmari syntyi 21. helmikuuta vuonna 1914 Lieksassa. Ilmari on menestyneen suomalainen taistelulentäjä. Ilmari saavuttui sotien aikana kaikkien 94 ilmavoittoa. Tämä on kansainvälisestikin erittäin arvostettu lentäjä. Juutilainen on yksi neljästä suomalaisesta, jolle on 2 kertaa myönnetty Mannerheimin risti. Hän kävi koulunsa Sortavalassa. Asepalvelukseen Ilmari astui 9. syyskuuta vuonna 1932. 1935 hän aloitti ilmavoimissa aliupseerilentäjänä. Vuonna 1937 hänet ylennettiin kersantiksi. Ilmari sai sitten siirron lentorykmentti 3 lentolaivua 24. 3. maaliskuuta vuonna 1939. Talvisodassa Juutilainen lensi Fokker DXXX1-hävittäjällä. Joulukuussa vuonna 1939 hän sai ylennettyä ylikersantiksi ja vuonna 1940 vääpeliksi. Ja sitten vuonna 1941 tuli nimitys kautta ylennys lentomestariksi. Jatkosodassa hän lensi Prefster-hävittäjällä, jolla oli lempinimi Oranssi Nelonen, ja se oli hänen nimikkokoneensa, jolla hän ampui alas 28 viholliskonetta. Hänet nimittiin Mannerheimin ristin ritariksi 26. huhtikuuta vuonna 1942. Vuonna 1943 hän joutui Oranssinelosta luopumaan, koska hänet siirrettiin lentolaivoa 34, joka käytti uusia Messerschmitt Bf 109 hävittäjiä, ja niillä hän saavutti 56 ilmavoittoa. Vuonna 1944 hänet nimitettiin 2. kertaa Mannerheimin ristin ritariksi. Juutilaisesta on kerrottu, että hänellä on varmuudella 94 ilmavoittoa, mutta joissakin lähteissä on arvioitu, että niitä olisi lähemmäksi 130. On kerrottu myös, että hänen koneensa ei koko sodan aikana olisi saanut yhtäkään osumaa vihollishävittäjien luodeista. Mikäli tämä pitää paikkansa, voidaan häntä pitää ainutlaatuisena maailman hävittäjäässien joukossa, varsinkin jos otetaan huomioon hänen 437 taistelulentoa. Ilmatorjuntatulessa hän sentään sai vaurioita. Vakavin tilanne sattui kesäkuussa 1944 suoritetulla taistelulennolla, kun granaatin sirpale rikkoi Juutilaisen Messerschmitt-hävittäjän moottorin öljyrenkaan ja hän joutui tekemään pakkolaskun Suulajärven lentokentälle. Sodan jälkeen Ilmari palveli vielä UTin lentorykmentti 3:ssa aina vuoteen 1947, jonka jälkeen hän siirtyi ansiolentäjäksi. Vuonna 1948 hän palasi kuitenkin vielä ilmavoimiin lentorykmentti 4:een, jossa palveli sitten reservin siirtymisen saakka, joka tapahtui 1949 heinäkuussa. Tämän jälkeen Ilmari hankki vielä omaan lentokoneen Karhumäki Karhu 48, jolla toimi ansiolentäjänä aina vuoteen 1956 asti. Ilmari kuoli omana syntymäpäivänään täyttäessään 85 vuotta